Miten sinä sisustaisit uuden unelmakotisi? Tässä ohjelmassa 6 sisustusliikettä kilpailee vuoden sisustajan tittelistä. Kukin liikkeistä sisustaa yhden 6 rivitalohuoneistosta erilaisille perheille sopivaksi. Voittaja ratkeaa raadin antamien pisteiden sekä teidän katsojien antamien äänten perusteella. Asunnot sijaitsevat Espoossa rauhallisella Viherlaakson asuinalueella, josta on vajan 20 kilometrin matka Helsingin keskustaan. Unelmakodeissa on 3–5 huonetta ja asuntojen koot vaihtelevat 76–116 neliömetriin. Jokaisessa huoneistossa on 2 kerrosta, parveke, sauna sekä pieni takapiha. Kaikissa asunnoissa on samat keittiökalusteet, tammiparketit sekä mahdollisuus omaan takkaan. Sisustamisen asiantuntijana ohjelmassa toimii Heidi Viitanen-Jusliin. Hän on valinnut unelmakoteihin kiinteät kalusteet sekä pintamateriaalit. Moi! Moi, hauska nähdä. Kiva nähdä. Heidi, sun kanssa on tosi kiva ruveta tekemään unelmakotia, mutta miten sä oot päätynyt mukaan tähän projektiin? No, mä oon itse asiassa tämän rakennuttajan kanssa. Mä oon tehnyt aikaisemminkin töitä tässä taloprojektissa, mikä tässä on nyt, mitä myydään. Ja sitä kautta mä oon tutustunut. Miten sä ammattilaisen näkökulmasta näet tämän kilpailun? Mitä haasteita siellä on odotettavissa? No, musta on hirveän mielenkiintoinen ja jännä kilpailu, koska siinä on niin monta, kuitenkin 6 huoneistoa, erilaisia sisustajia, erilaisia kalustetaloja. Ja musta se on tosi makea katsoa, että minkälaisia niistä tulee. Sieltä voi tulla hirveän räväköitä, siellä voi tulla rauhallisia, erilaisia. Musta se on ihanaa. Tässähän erikoista on se, että lähdetään sisustaa täysin tyhjiä asuntoja. Kuinka erilaista on sisustaa täysin tyhjää asuntoa verrattuna siihen, että siellä olisi jo jotain valmiina? No tietysti sulla on se huoneisto, ja sä ajattelet, että ainahan tänne tulee ehkä sohva, nojatuoli, matto, ruokapöytä. Ja nehän on tietyllä lailla mielessä sitten sisustajalla, että nämä pitää jotenkin saada tänne sopimaan niin, että se näyttää hyvältä ja se henkilö, joka sinne tulee tai perhe tulee asumaan, niin ne myös viihtyy ja mahtuu näihin hyvin. Että ainahan halutaan myöskin luoda sellainen vähän avara tilan tunne huoneistoon. Onko sulla sellaista pelkoa, että tuleekin tikaria sydämet? Sä olit ajatellut, että joo, tähän menee nämä huonekalut tällä tavalla ja sitten ne tekeekin ihan just päinvastoin. No ei, mä ajattelin aluksi silloin, kun mä kuulin tästä, mä ajattelin, että no miltäkään se tuntuu, kun mulla on omat nämä visioni ollut. Mutta oikeasti sehän on ihanaa, se on jokaisella oma duuni ja jokainen tekee omia erilaisia ratkaisuja. Sitä kautta se on tosi hauskaa ja makeata nähdä, että minkälaisia ne on. Tähän asunto sekä ne 6 kilpailussa mukana olevaa asuntoa on muuten myynnissä ja lisätietoa löytyy Kiinteistömaailman nettisivuilta. Vuoden sisustajan tittelistä kilpailee 6 eri sisustusliikettä. Ensimmäisessä jaksossa Sasus Playhousen tehtävänä on sisustaa asunto keski-ikäiselle pariskunnalle. Unelmakodin toisessa jaksossa Sope sisustaa asunnon 2-lapsiselle perheelle. 3. jaksossa sisustusliike Kaanin tehtävänä on sisustaa asunto 2 aikuiselle ja 1 lapselle. 30-selle pariskunnalle asunnon jaksossa 4 sisustaa isku. 5. jaksossa on Vepsäläisen vuoro sisustaa koti 30-selle sinkkumiehelle. Asko sisustaa asunnon 30-selle sinkkunaiselle Unelmakodin viimeisessä jaksossa. Tervetuloa mukaan valitsemaan vuoden sisustajaa TV5 alkaen 29.10. Unelmakoti torstaisin kello 20.
Ohjelmassa esitelty upea omakotitalo on nyt myynnissä. Massiivinen valkoiseksi rapattu kivitalo sijaitsee Espoon Mäkkylässä rauhallisella omakotitaloalueella aivan Helsingin rajalla. Kävelymatkan päässä Sellon palveluista. Avarasta keittiöstä löytyvät kaikki modernit kodinkoneet ja toimiva ruokailutila. Korkea olohuone on valoisa ja sitä koristaa varaava puolukivinen design-takka. Yläkerrasta löytyvät 4 makuuhuonetta, ylellinen kylpyhuone ammeella ja vaatehuone. Alakerran monitoimihuone soveltuu erilaisiin käyttötarpeisiin. Tila on äänieristetty ja sinne on myös oma sisäänkäynti sekä WC. Samassa tasossa sijaitsevat myös tunnelmallisesti valaistu sauna, pesuhuone sekä kodinhoitotilat. Taloa ympäröi iso suojaisa terassi eli mainio grillauspaikka. Lisätietoja kohteesta saat osoitteesta kiinteistömaailma.fi.